sama. Miksi aina saman valta maistuu vallan tahmealta? Miksi aina sama katse? Miksi aina saman valta maistuu vallan tahramalta? Miksi aina sama katse? Urotinen tuijotus. Pakkovalta, ylivalta, sortovalta, harvainvalta, valtiovalta, väkivalta, täydellinen mielivalta. Aina sama herruutta. Tuntemamme tarina on mammuttimainen vinoma. Samaa juonen kulkua väännetty vuosisatoja. Mahtimiesten riemusaatto tallaa toisten taruja. Vallan äänen kääntöpuolena silvottuja sanoja. Miksi aina saman valta maistuu vallan tahmealta? Miksi aina sama katse? Miksi aina saman valta maistuu vallan tahramalta? Miksi aina sama katse? Urotinen tuijotus. Pakkovalta, ylivalta, sortovalta, harvainvalta, valtiovalta, väkivalta, täydellinen mielivalta. Aina sama herruutta. Ja aina sama herruutta. NYT nyt.